Ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Se on lauantai-päivä 20. toukokuuta. Elikkä tänään on siis Kokkolan miitti, joka järjestää nyt 3. kertaa. Ja mä oon nyt tässä just niin Kokkolan päivä ajelemassa ja on varmaan joskus 1 aikaa siellä ja miittihan alkaa siis 2. Ja mä en tiedä, onko sinne tälläkään kertaa hirveästi porukkaa tulossa, mutta ainakin se on varma, että 3 on tulossa, koska minä, Slaava ja Henna ainakin ollaan siellä torilla, mutta katsotaan mitä tulemaan pitää ja jatketaan sitten perillä. Joo, eli ollaan souttu tänne Rantahurjan luvattuun kaupunkiin ja pitäisi ottaa Slaava ja Henna jostakin. Täytyy alkaa ottaa niihin yhteyttä. Sieltä taisi justiin tullakin viesti. Ja eipä siinä. Lähdetään johonkin päin tästä. Eikö muuten mulla on hieno parkkikiekko. Tällä varmaan saa parkkeerata mihin haluaa. Eikä varmaan ikinä tuu sakkoja. Näin, mutta mennäänpä sitten. Tultiin syömään ja seuraan liittyy Slaava ja Henna. Sushia. Ai että. Ja niin kuin ruokaa. Syö ja sitten lähdetään tuonne miittiin. No niin, ja nyt ollaan menossa torille tyylikkäästi muutaman minuutin myöhässä, niin kuin kunniaverraten kuuluukin. Ruoka oli 6/5 vai mitä mieltä oot? Kyllä, 6/, Koivu. Jep, näin on. Ja täällähän on porukkaa enemmän kuin laki sallii. Tää tulee mini-miitti, mutta ei se meitä haittaa. Täällä oli heti tuttuja. Hyvää päivää. No niin, olihan se itse kummaläällä. Kyllä. Päivää. Taas päivää. Kuinkas sinä? Mörköpojat. Niin, voi vitsi, kun mä ei ikinä muista. Ai niin. Aina kun siitä on niin pitkä aika, kun nähty viimeksi. Niin. No niin. Päivää. Päivä. Minkäs työ? Saatiin jotakin ohjelmaa tähän miittiin. Se oli hieno veto. Kiitos, vaikka oikeesti ei ollut. Joo, täällä ei hirveästi ole porukkaa. Me mietittiin, että kun tässä aikaisemmin oli jotakin vanhuksia täällä torilla, niin laitettaisiin humpat soimaan. Niin jos sillä saataisiin houkuteltua tänne väkiä paikalle. Eikä se kun auton tulta tuohon torin keskelle ja ikkunat auki. Sieltä Olavi Virta soima. Mä en tiedä oikeesti mistä päin Kokkola on. Niin Slaava, no. Sulla oli äsken vähän akordtilanne tuossa. Niin joo. Tyyppi tuli tuolta. Se oli vähän sellainen, että tommonen kauhean pitkä tolpan korkuinen tyyppi melkein tuli ja halusi yhteiskuvaa mun kanssa. Ja se oli sairaan nopea tilanne. Toivottavasti saman tien hyvän päivän jatkot. Joo, se oli niinku klik, se on moro. Se on vähän sellainen. Jep. Ainut tämän miitin kohokohta. Ei ole vielä ollut mitään muuta ohjelmaa kuin tuo laulu. Silloin joskuhan tuolla tavalla oli se leppäkerttumies ja sitten oliko se pyörävaraus? Ulkopyörävaraus. Joo, viime kerralla. Melkein lähdettiin rikoskumppaneiksi, kun pyysi meitä. Kaluttamaan niin se niinku pyörää, joo. Sitten vähän ihmeteltiin, että kuin sillä on renkaat. Joo, se oli kyllä aika jännä. Oliko sillä avain unohtunut vai mikä siinä oli? Joo. Ja sitten se kantoi sitä olallaan sitä pyörää. Näin saatiinko se edes kiinni? Sitten poliisi tuli pyörimään. Vähän montakin kierrosta. Jos tänne vielä jotakin ilmaantuisi. Sitten hän sanoi, että niinku, ei siinä että hän asui ihan tuossa lähellä. Sitten kysyttiin, että no missä? 4 kilometrin Vähän pitkä matka taluttaa pyörää, joka on lukossa. Joo niin, semmonen Kokkolan miitti tällä kertaa. Taas nähtiin, että tuo miitti oli kutistunut pikkusen taas viime kerrassa, että tässä oli niinkö vähän vähemmän porukkaa, mutta kuitenkin päätettiin, että
vuoden päässä järjestetään Kokkolan miitti taas uusiksi, että tätä sitten tulisi enemmän porukkaa. Ajateltiin, että se on varmaan se, että ihmiset ei vihti etelässä lähteä tänne asti johonkin YouTube-miittiin. Ja en tiedä, olisiko vielä pitänyt enemmän mainostaa tuota, vaikka kyllähän sitten oli tieto jo kauan aikaa ennenkin, mutta sitä huolimatta, vaikka miitti oli pieni, niin oli taas kiva nähdä ihmisiä, jotka tuonne tuli paikalle. Ja mä haluankin kiittää kaikkia, jotka tuonne tuli, ja mulla ei nyt tullut oikeastaan tällä kertaa muuta kuin, että mä taas ajelen tässä kotiin päin, niin. Ai niin, ja se, että tästä tuli todistettua se, että kuinka kätevä tämmönen pieni kamera on näin kun on liikkeessä. Paljon kätevämpi kuin liittää mukana tuo videokamera. Ja tälläkin saa ihan kohtalasta kuvaa aikaiseksi. Mutta ei mulla oikeastaan muuta ollut kuin, että kiitos miitissä kaikille ja palataan taas ensi videon parissa. Se on moro!